sanontoja. Tutustutaan jälleen kahteen suomen kielen sanontaan. Kyllä hätäkeinot keksii. Kyllä hätäkeinot keksii. Kun sinulla on jokin hätä, löydät ratkaisun nopeammin. Kyllä hätäkeinot keksii, Katja mietti, kun nakutteli naulaa korkokengällä seinään. Tehdä tikusta asiaa. Tehdä tikusta asiaa. Kun joku käyttää pientä asiaa tekosyynä, tavatakseen jonkun tai tuhlatakseen aikaa. Pekka teki tikusta asiaa nähdäkseen Maijan ruokatunnilla.